Hei. Eevi-Kaisa. Tuning in. 2025. Hei, tää on vähän niinku mikrofoni. Me saan itse asiassa tästä sellaista jotakin inspiraatioa siihen, että sitten kun me esiinnyn joku päivä vielä on stage, niin me haluan, että mulla on sellainen mikrofoni, jossa on niinku tavallaan valo sit samassa. Vittu, täällä on paljon hyttysiä. Mä näytän teille nyt, että missä mä olen, jos se onnistuu. Tää on suorastaan karmivaa. Mä ajattelin, oi, vitsit, me säikähin. Oi perkele sentään. Miten me säikähin noin paljon? Toisaalta se on täysin ymmärrettävää, koska ystävä hyvä, minä en nähnyt sinua. Sinä olet kokonaan musta. Ymmärrätkö, musta kissa? Minä en ole nähnyt sinua koskaan aikaisemmin. Haluatko tulla käymään täällä? Tule käymään täällä, pikku Kiisu. No hei, kuka sinä olet? No hei, oi. Anteeksi. Laitetaan se pois. Se on taskulamppu. Minä en tee sinulle mitään pahaa. Minä en tee sinulle mitään pahaa. No hei. No hei. No hei, voi pieni Kiisu. Moi. Onpa se suloinen. Onpas hän suloinen. Hän on. Voi. No hei. No hei. No hei. Oispa sulosta. Jos olisi sellainen kissa, joka... ihanaa, tuolta tulee oikein... Oi, anteeksi kissa, anteeksi. Oispa sulosta. Että olisi sellainen Kiisu, joka tavallaan niinku menisi taskuun tai reppuun ja sit se voisi olla mun mukana aina mun reissuilla. Se on mun... No hei, no hei. Olet suloinen. No mau, mau, mau. Oi hitsit, me odotetaan nyt kissan kanssa tuolta tulevaa sumua. Voisinpa minä näyttää teille, miltä se näyttää. Tuo sumu nimittäin tulee ihan kohta päälle. Creepy. Voi, mä sain kiisissaan. Onpa söpöä. Onpa söpöä. Niinkä? No hei. No hei, se on taskulamppu. Oi. Mä ihan oikeasti aion nyt odottaa tässä, että tuo sumu tulee tuolta. Näettekö? Sumu on siellä, kissa on siellä, taskulampu on siinä ja minä olen tässä. Tuleekohan tuolta kohta joku auto? Toivottavasti ei. Mä en ole pitkään aikaan odottanut, että sumu laskeutuu. Tai ei se oikeastaan laskeudu, vaan se niinku syö mut. Tulla sumun syömäksi. Interesting. Mulla on semmonen hullu haave, että me alkaisin niinku dokumentoimaan mun elämää silleen. niin just tolleen toi oli aika hyvin kuvattu. Ehkä tää voi olla mun ensimmäinen sit sellainen niinku
joku. Ai et, perkele, vittu. Mä niinku mietin ennen kuin mä lähdin tänne, että vois laittaa pitkät housut, koska täällä on paljon hyttysiä, mutta en tehnyt sitä. Ja nyt ymmärrän, miksi intuitioni puhui minulla. Oikeesti wow. Pystyisinpä minä jotenkin niin kuin näyttämään teille, että minä en siis pysty kääntämään tätä kameraa. Mulla on vaan nyt etukamera tässä, jota minä en voi sille kääntää. Mutta tuossa sumussa on jotain mielenkiintoista. Tuossa sumussa on oikeasti jotain ihan vitun hullua. Mä en tiedä mitä se on, mutta siinä on jotain. Mä haluan näyttää vielä tän yhden postilaatikon. Katsokaapa sitä. Kaikille, ei harvoille. Duunarin puolella. Nyt tulee auto. Nyt tulee auto. Odotetaan, että se menee ohi, niin sitten voin sitten jatkaa matkaa. Mie en tiedä mitä tapahtuu. Mihin se sumu katosi? What? Äsken tuossa oli sumua. Ja nyt se sumu vain katosi jonnekin. I don't know. Oispa kivaa, jos olisi semmonen, tai ok, muutetaanpa nyt ääntä kellossa. Mulla on kissa, jonka nimi on Kissa. Ja sit se kissa on mun mukana, kun minä seikkailen maailmalla. Ja se kissa tykkää olla mun messissä. Mun ei tarvii edes pyytää sitä mukaan. Wow. Tää on nyt tämmönen ensimmäinen dokumentti tuleville sukupolville. Oikeastaan lehmä. Oikeastaan minä halusin lähteä dokumentoimaan tätä mun reissua niin ihan vaan ja ainoastaan sen takia, että mua vähän pelotti olla täällä yksin. Ja minä halusin kuvata itseäni, että jos sattuu jotain tai niin kuin lähtökohtaisesti ehkä vaan sen takia, että jos tapahtuu jotain paranormaalia, niin me saan sen tälleen niin ylös, alas videolle. Koska mun mielestä olisi niin kuin aivan uskomattoman siistiä ottaa yhteyttä henkiin ja silleen jotenkin tehdä jotain sellaista siistiä. Mä niin kuin lapsenakin aina rakastin mennä kaikkiin hylättyihin mestoihin. Tai tein sitä edelleen. Mutta mä niin kuin oikein odotin ja toivoin, että tapahtuisi jotain sellaista yliluonnollista, mitä mä en pystyisi selittämään. Vaikka samaan aikaan mä pelkäsin, että jotain sellaista tapahtuu, koska mä en tiennyt, että miten mä olisin pystynyt selittämään sen itselleni, koska mieli on kuitenkin aika rationaalinen. Mutta niin. No. Siis, tää miljöö on ehkä siistein asia koskaan. Mulla on semmonen olo. Nyt mua alkaa itkettää. Mulla on semmonen olo, että tästä videosta ja tästä hetkestä lähtee. Tai tää on semmonen portaali. Mulla on semmonen olo, että
tämä tulee olemaan muutos. Tää on mulla on sellainen olo, että mä oon niinku elämän ja kuoleman rajalla tällä hetkellä. Ja ylipäätään siis, kun olen täällä niin metsän keskellä, niin nimenomaan täällä, tää paikka, missä me tällä hetkellä on ja missä mun vanhemmat asuu, niin tässä on jotain tosi pyhää ja semmoista tosi syvää ja jotain sellaista, mitä mä en oikein ole osannut ikinä selittää. Mutta täällä mä olen kokenut löytäneeni sellaisen yhteyden luontoon. Mun naapureilla on lehmiä ja ne lehmät on kivoja. Jotenkin tykkään lehmistä ihan erityisen paljon. Me sukelletaan nyt sumuun. Saat tulla mun mukaan. Mennään kattoo, että mitä tapahtuu. Harmi vaan, että täällä ei oikein näe mitään, mutta mä uskon. Ja tuolla on tommonen, mikä toi on? Traktori, jossa on tällainen punainen valo tuolla traktorin sisällä. Se ei varmasti nyt näy tänne asti, mutta siellä on traktori, jossa on punainen valo. Sellainen pieni pistemäinen punainen valo. Mitä mun hiuksissa on? Mitä täällä on? Ottakaa. Tää sumu näyttää jotenkin niin maagiselta. Täällä on kukkia. Kuovi. Onko mitään ihanampaa kuin... Pystyisinkö mä näyttää teille tätä sumua? Hei! Se ehkä jopa toimii. Wow, cool! Onpa siistiä. Mä en oo pitkään aikaa. Tai siis olen ollut täällä ulkona kyllä ja olen niinku paljon ollut luonnossa ja tehnyt kaikkea täällä, mutta en muista, että milloin olisin ottanut sinua mukaan. Oh my god, mä niin rakastan tätä. Tää jos joku tekee mut eläväksi. Täällä on vaan tosi paljon hyttysiä, mutta hui että. Siis tää on jotain semmoista, mitä mun mielestä niinku jokaisen ihmisen pitäisi tehdä. Niinku oikeesti tehdä. Elikkä siis mennä luontoon. Olla ulkona. Ja siis nimenomaan niin mennä metsään yksin. Tää on jotain semmoista, mitä monet ei tee nykyaikana ja tässä maailmassa. Ole yksin.
hengitä. Ja sit kun mielikuvitus on ihan äärimmäisen vahva, niin mä jotenkin tavallaan niin kuin näen sen, että miten täällä pystyy luomaan paikkaa ja mitä siistiä. Siis kato nyt tätä. Kuuntele, tässä on puro. Ihan siis pirusti hyttysiä. Kattokaa, näettekö te? Pystyttekö te? Juostaan. Mikähän tuolla on? Ihan kamalaa. Hui. Mut jotenkin niinku mulla on semmonen olo, että ihan hullua. Siis mulla on semmonen olo ensinnäkin, että tuo metsä on ihan täynnä kaikkea jännää ja mielenkiintoista ja pelottavaa. Ui. Sitten mulla on semmonen olo, että meno yksin. Että niinku kun mä pidän teidät ja kun mä pidän sinut mukana, niin sit mulla on kaikki hyvin. Niin. Ja ok, pitkät housut olisi ollut kova. Pitkät housut olisi ollut kova. Mut mulla nyt on niitä. Niin ehkä on vaan parempi, että mä en silleen ajattele asiaa. Ja se, minkä mä oon oppinut elämässä, niin on, että kipu on hetkellistä. Kipu on mielentila. Ja pelko on illuusio. Pelko on illuusio. Hetkinen, mitä mä löysin? Jaha, no eipä kuulu mulle. Kipu ja pelko. Ja siis kipukin on periaatteessa illuusio tavallaan. Se niin kuin oikeastikin on. Hui että. Heti kun pysähtyy, niin näitä hyppysiä on niin paljon, että tuntuu, että hyi terve, ai saakeli sentään. No mutta hei. Oi, että täällä on niin paljon kaikkia kauniita elementtejä. Siis kato nyt tuotakin. Kato kuinka kaunis se on. Mutta niin. Me haluun ja me kuvaan tästä lähtien mun elämää ja tätä mun matkaa. Mä aion kertoa, että kuka minä olen ja mistä minä tulen. Ja mä aion jakaa tätä mun tarinaa ääneen. Musta tuntuu, että siis se on jotain semmoista, millä on merkitystä. Musta tuntuu, että me asun ensinnäkin semmoisessa maassa, joka on ihan äärimmäisen kiinnostava monelle. Ai perkele! Mitä minä näen just nyt? Pärhäköitä hyttysiä kerta kaikkiaan. Mut siis jotenkin niinku tää asetelma tässä. Että mä oon täällä. Siis kattokaa nyt. Ihan pirusti hyttysiä. Niinku nyt puhutaan. Mä oon tehnyt sellaista hyttysmeditaatioa. Eli että mä oon vaan siis istunut ja antanut hyttysten syödä mua. Ja mä voin kertoa, että se on vahvistanut mun
Ai perse! Itse, se on vahvistanut mun, mikä se on, itsevarmuutta. Oh fuck. Siis vaan! Oikeesti nyt alkoi niinku silleen vähän ärsyttää. Oisin voinut valita paremmin housuni. Ja kaikista hauskinta tässä on nyt se, että me kuitenkin olen asunut maalla koko elämäni, tai aika lailla koko pienen elämäni, niin kyllähän minun pitäisi tietää, että miten ulos pukeudutaan. Mut sit mä jotenkin aina ajattelen, että kyllä mä tiedän. Oho. Ajattelen, hyi mä olin näkevinä niin jotain. Siis kyllähän tää nyt on ihan naurettavaa. Hyi perse. Joo. Me kuvaan nyt sellaisen jonkun ihan paskan TikTok-videon jostakin aiheesta. Koska mulla on semmonen olo, että tää miljöö on tehty TikTokia varten. Niin tää olkoon mun ensimmäinen oksennus. Tai itse asiassa ei oo mun ensimmäinen oksennus. Kyllä mä oon oksentanut jo sillä aikaisemminkin. Mutta tämä olkoon nyt sitten niin. Toinen oksennus. Hullua. Joo, mä itse asiassa erittäin mieluusti otan sut mukaan mun matkalle. Hui perse. Oi hitsi, oikeesti mä rakastan elämää. Mie rakastan elämää. Nähdään ensi elämässä. Nähdään. Ja me pidän sut mukana. Ja joo. Muista juoda vettä ja muista, että yöt on luomista varten. Ja että sun ei oo pakko tehdä mitään, mitä sä et halua tehdä. Ja elämän tarkoitus on olla. Elämän tarkoitus on olla ja hengittää. Ja löytää itsensä. Päästä pois. Hitsi. Muuten. Siis tänään tuli semmonen olo, että mä haluan nähdä joskus karhun livenä. Tai silleen, että kun kuljeskelen täällä niin mailla ja mannuilla, niin mä haluan ihan oikeastikin nähdä isoja eläimiä. Niin ajattelin manifestoida karhun. Se ei nyt ihan vielä varmaan tässä ole mahdollista. Musta tuntuu, että ei täällä välttämättä ole karhuja, mutta jotain semmoista isoa. Hui perse! Jotain semmoista isoa on tulossa. Että stay tuned. Stay tuned. Kiitos Eevi. Kiittää ja kuittaa. Peace out.